Aikojen saatossa Saksassa on tehty sotilasilmailun saralla uskomattomia keksintöjä. Kuten toisessa maailmansodassa taisteluun osallistunut rakettihävittäjä ME-163 Comet. Lempinimeltään Voimamuna. Tämän saksalaisen omakotitalon autotalliin on haudattu jotakin vielä kummallisempaa. Tämä laite on edelleen hengissä, ja se on pelottavinta, mitä te olette nähneet. Te ette vain vielä tiedä sitä. Tämä pampula on maalattu ensimmäisen maailmansodan maineikkaimman hävittäjälentolaivueen Jagdgeschwader 1:n väreihin, ja se on Goggomobil T-sedan. Glas-yhtymän 50- ja 60-luvuilla tuottama miniauto. Tai siis oli. Tästä Gogosta on nimittäin revitty tekniikka ulos ja sisään on ängetty uusi moottori. Ja millainen masiina onkaan kyseessä? Alun perin Venäjällä kehitetty Venäjä-lentokonemoottori kuljettaa muun muassa Sukhoin tai Jakolevin taitolentokoneita ja nyt Goggomobiilia. 9-pyttyisen, 10-litraisen tähtimoottorin installoiminen autoon, joka on alun perin painanut vähemmän kuin koko moottori, on silkkaa neroutta. Koska kyse on melkein sotilasilmailusta, tämänkin laitteen puikkoihin tarvitaan koelentäjä. Olen lupautunut henkeni uhalla ottamaan pienet savut tästä tuomion pasuunasta. Tervetuloa matkaan, pimeyden ytimeen. Goggomobiilin isä Uwe Wolf kertoi, että kun Goggoa koitettiin 3 vuotta sitten saada rekisteriin, yksikään katsastusviranomainen ei uskaltanut laittaa omaa nimeään paperiin oikeusjuttujen pelossa. Ajoneuvo ojentaa nyt auttavan kätensä ja testaa tämän pampulan tieliikennekelpoisuuden Pohjois-Euroopan haastavimmassa testikeskuksessa. ISO 9001 standardoidulla Dietrich und Neumannin ajoharjoitteluradalla Lübeckin lentokenttäalueella. Koelentäjän kohtalona voi olla synteettiset hautajaiset. Siispä on syytä hoitaa muutama käytännön jutska kuntoon. Entäs sitten toi kertakorvaus pysyvä invaliditeetin osalta? Nosta se milliin saman tien. Ja tuomiokirkko, ei naispappia. Ja Hietaniemeen piikki paikalle. Sinne Honkanummelle ei ole mitään asiaa. Kone käynnistetään paine ilmalla, koska ei ole propellia. Sitä varten auton etuosaan on asennettu 2 kaasupulloa, josta ohjataan puhkua massiivisen moottorin pyörittämiseen. Näiden sulosävelmien myötä, hyvää yötä. Auf Wiedersehen. Täysin häikäilemätön laite tieliikennepöytössä. Ensimmäistä kertaa täytyy sanoa, että en ole kyllä yhtään mitään tämän valtaista kamaan. Aivan kertakaikkisen pimeä aparaatti. Ja herra ties kuinka moni niistä on tänään ajossa, mutta ehkäpä jotain symboloi se, että tämän koneen maksimivääntö on jalkapaunoissa 666. Tämä kaasuvaste on todella kummallinen. Autohan on luonteeltaan sellainen, että se jatkaa kiihtymistä sen jälkeen, kun kaasupolio on nostettu. Apokalyptisen kääpiöauton isä olisi varmasti ollut rakentamassa rakettihävittäjiä viime vuosisadan alkupuolella. Hän on diplomi-insinööri Uwe Wolf. In the beginning I was afraid that something block and could make the car run and run and don't stop. That was my fear in the beginning, but it all went well. The gear was the most precise in design. That is my masterpiece, the gearbox. Yes. After that one, this is already done 3 years ago, and I already designed a motorcycle with radial engine, more bigger engine. Anteeksi, mitä? Pois edestä ja painukaa helvettiin siitä! Kuvausmiehistö nyt selvästi oikein tajua omaa parastaan. Ajakaa nopeammin! Schnell!
Kuvausryhmä johdattaa minut umpikujaan ja pysähtyminen tuottaa ylikuumenneelle moottorille varmoja vaikeuksia. Se oli nyt sitten tässä. Sarjassamme koeajon loppua kiihdyttäviä toteamuksia ohjaajalta. Nyt sieltä tulee liekkejä. Yllättävän nopeasti tämmönenkin tunnike jupakenee tällaisen käppiauton ohjaamosta. Näin toimivat työn sankarit. He koittavat täyttää Guggon paineilmasäiliöt jalkapumpulla uudelleen käynnistystä varten, mutta tuloksetta. Tästäkin huolimatta ajoneuvos toteaa auton hyvin tieliikennekelpoiseksi. Kuten havaitsemme, tähtimoottorilla varustettujen muinaisten kääpiöautojen luotettavuus ei ole aivan samaa luokkaa kuin modernien korealaisten kauppakassien. Sen verran jykevät savut tuli kuitenkin tästä TYV-testatusta Gogosta otettua, että se varmasti pysyy mielessä aina vanhain kodin pahnoille saakka. Yhdistelmä on 50% päiväunta ja 50% silkkaa painajaista. Lyypekin lentoasema kiittää ja kuittaa.